Kyllä, kyllä mä mietin niin kuin sitä kunniaa, kun saa esimerkiksi edustaa omaa, jouk omaa maata maajoukkueessa ja laittaa maan meillä maa, me niin kyllä se silloin, silloin on koskettavaa ja sitä, sitä, sitä miettii itse. On, se on just se kapteenius ja, ja se, että on ei-valkoinen kapteeni, niin se, se roolimalli mulle, niin se on todella tärkeä mä pidän sitä todella läheisenä, koska mä mietin just sitä, ehkä sitä pian mun näköistä lasta, joka on jossain ja näkee sen roolimallin ja miettii, että hei, hei mm. mäkin voin tehdä toinen, mä voin olla tuossa, että kuinka iso vaikutus silloin. Ehdottomasti representaatiolla on ihan super iso vaikutus. Tämä jakso on tehty yhteistyössä Olympiakomitean kanssa. Tervetuloa Jävät ja tunteet jakson pariin. Ja tosiaan täällä studios meillä on tänään no Salodi. Moi. Morjesti. Miro Alsuni. Ja Nasim Selmani, mutta me, meidän kolmen lisäksi meillä on tänään huikea vieras, nimittäin Susiengin entinen kapteeni ja tota, Helsingin kaupungin ä, valtuutettu, eikö vaan? Näin, näin on, näin on. Kyllä. Kyllä, että, otta, mennään näillä tänään. Noniin. Ja tosiaan nimi on Sean Huff, tosi kiva saada sinut tänne Kiitos päälle. Ja kiitos kutsusta Ilo Herre, Mun on ihan pakko kysyä tähän alkuun heti, että et onko muute muuten tota, ensimmäinen ei-valkoinen kapteeni suomalaisessa maajoukkoessa? Miestä maajoukkuessa? Mä mietin tätä aika pitkään ja mä mietin, että varmaan joukkueurheilussa, suomalaisessa joukkueurheilussa luulen, että mä oon ensimmäinen. Joo. Se tota, että kun mä aloin miettiä sitä, että tästä ei ole mitään virallista tilastoa, niin yep. en, en ole varma, mutta kyllä se tota, kyllä se kantaa aika paljon painoa ainakin omassa mielessä. Joo. Mä ihan vaan mietin tätä yksi päivä itekseni ja tajusin sen, että, että ei varmaan aikaisemmin ollut, niin oli pakko heti alkuun kysyä, että onko, tää, tälle tämmöistä virallista lähdettä jossain, mutta mut, tota. Tai sehän voidaan tehdä viralliseksi. mutta no tehdäänkö se? kirjoittaa minun wikipedia sivulle niin No niin, <laughs> tässä. <laughs> jämät ja Niin, niin, niin. Meidän mutta hei, tosi, tosi mahtavaa saada sut ja tota, mä ainakin itse henkilökohtaisesti tota, odottanut sun jaksoa tosi paljon, koska itselläkin on koripallotaustaa ja me myös tunnetaan niin, kun, nuoruudesta, niin tota, mahtavaa, että sä oot nyt tässä. Näin. Ja ehkä otetaan tämmöinen alkulämmittelykysely tähän, tähän alkuun, niin äh, ketkä sun elämässä on niin, kun, toiminut tota, roolimalleina sulle? No. Tämä on ehkä sillä tavalla tylsä vastaus, mutta ei, ei voi kuitenkaan ottaa itsestäänselvyyttä, että se olisi kaikille, mutta varmaan nostaisi omat vanhemmat, mm. eli isän ja äidin ja sen niin kuin, uh, mallin sieltä nuoruudessa, että miten he on kasvattanut sen ja sen työn, mitä he on tehnyt munkaan. Mm. Ja luonut mulle sen arvopohjan, mitä mä uskon, että mulla on tänäkin päivänä. Joo, ja mä oon itse asiassa tavannut sun isänsä, ollut mun valmentajakin <laughs> joskus, niin terveistä myös Leonille. Hän on huikea, huikea mies. Tota, no mites, tota, ketkä, keillä on niin ollut sun elämässä suurin vaikutus tota, sun, suhun sellaisena miehenä, kun sä nyt tänään oot? Jos, jos mä mietin roolimalleja ja mietin mun arvopohjaa, niin kasvatuksellisesti mun vanhemmat, mitä ne on antanut, niin kuin mä sanoin äsken, mutta sitten ehkä toiset roolimallit löytyy sitten koripallon puolelta. Et valmentajat, ketkä mä oon valmentanut siellä, mun ensimmäinen juniorivalmentaja, Tomi Kaminen, se mitä hän iskosti semmoisen työnteon ja leikin yhteen siitä, ja se, mikä mulla jatkuu tänäkin päivänä, että mä pystyn yhdistämään sen työ, niinku, vakavan työnteon, mutta yhdistää sen semmoiseen leikkimielisyyteen, että se olisi oikeasti, oikeasti kivaa. Et ehkä, ehkä, sitä kautta myös hän on ollut aika isona, isona vaikuttamassa, Siihen, minkälainen mä oon tänä päivänä. Ja tietysti myös, niin kuin, jälleen kerran, mä en voi nyt tarpeeksi nostaa mun vanhempia esiin mm -hmm. siinä, mitä mä oon tehnyt. Että äh, et vaikka mun vanhemmat eros, kun mä olin kymmenen vuotta, niin se ei, se ei vaikuttanut siihen, millä tavalla he kasvatti meitä koko ajan. Että he, niin he pysty selittämään sen meille ja, äh, ja kuitenkin niin kuin pitää hyvät välit, niin kuin vanhempien kuuluukin, kun on yhteiset lapset. Ja sitä, sitä kautta... Tota, Tuota, tavallaan pitää, pitää niin kuin, uh, pitää sen kasvatuksen päällimmäisenä siinä. Että ei, ei erkaannuttu kummistakaan vanhemmista, vaan kummistakin tuli ehkä, ehkä jopa läheisemmät sen jälkeen. Mielestäni, mitä asiat sä nostaisit? arvopohjaan? millaisia arvoja? Sä että on että on opettanut sulle. No, ehkä tärkeimpänä on sellainen, että kohdellaan toisiin, niin kuin sä haluaisit, että itse kohdellaan. Ja sellainen, sellainen reiluus ja sellainen, että uh, sä huomioit muut ihmiset, otat muut ihmiset huomioon ja, ja osaat niin kuin, eikö sellaiset perustat osaat käyttäytyä, että jos mä, se tunnet mun isän, niin silloin on todella tärkeä sellainen, niin kuin, uh, sellainen käytösmalli ja sille, että niin kuin, niin kuin semmoiset perus, ehkä vähän vanha-aikainen kanssa käyttäytymismalli sille, että, niin kuin, että on hyvät käytöstavat, mutta myös semmoinen, niin kuin, että ihmisiä, niin kuin, että ollaan reilu toisiin kohdalla, annetaan ihmisille mahdollisuus, niin kuin, kun heihin tutustuta. Mm. Miten sitten tota, kiinnostaa, ihan niin kuin mä koen, että siinä mielessä pystyn jakaa tämän, koska mullekin mun isä on toiminut ehdottomasti niin suurimpana niin miehen mallina ja roolimallina elämässä, mut, ja, ja siellä on paljon tullut sellaisia asioita, mitä, mitä edelleen niin kun, äh, kannan ja vien eteenpäin elämässäni, mutta onko jotain semmoisia asioita, mit, mit, mitkä ehkä sun on pitänyt niin kun, kriittisemmin miettiä, että et onko nämä sellaisia, mitä mä haluan viedä vaikka sun pojalle eteenpäin? No tot, totta kai, että kyllähän se niin kuin, kasvatusmallithan paranee koko ajan, ja pitää miettiä se, että mä koen, että, mun, tota, että jos me puhutaan niin kuin miesten mallista mun isästä, mm. että isä oli kuitenkin niin kuin, oman aikaansa suht progressiivinen, että jos me mitataan aikakausia, niin joskus voi olla epäreilu ehkä hänen kasvatustapaa siihen, mikä on nykypäivään, ja pitäisi ehkä verrata hänen kasvatustapaan, mitä se oli niin kuin sukupolvea ennen, ja siihen mitä, mm. siihen mitä, se oli, ja si siihen nähden oli progressiivinen, mutta totta kai niin ehkä kuitenkin, että en nyt ollut vahvasti esillä, mutta äh, ehkä kuitenkin jotain, jotain semmoisia niin äh, stereotyyppejä mm. saat, saattaa tulla niin kuin, sieltä lapsuudesta, ei, ei tietysti niissä niin kuin, mielessä, mut, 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 kaikki tiedetään, että vaikka, vaikka joskus on stereotyypit niin nais- ja miesrooleista, mm -hmm. niin ne, tota, ne, ne, tota, ne tulee, niin kuin, ne tulee sieltä kulttuurista ehkä ja rakenteista ja niitä ei mm -hmm. välttämättä edes tiedosta, tied, tiedosta itse. Tämä, tämä on kuitenkin mun isä, joka on 70-vuotias rohkaa pitkää fledaa leteissä ja korva koru. Et, ja tota, et, olen se kuitenkin, että 70 kaveriksi tosi, tosi progressiivinen. ehkä pystyy siis pystyn niin kuin, tavallaan myös tuohon niinku Meillä, esimerkiksi se näkyy silleen, että et me, niin minä ja mun veli, niin me, me tehtiin töitä, jotka oli kodin ulkopuolella, eli vietiin roskia ja leikattiin nurmikkoa sun muuta ja siskot ehkä joutui tekemään enemmän niitä, niin kotitöitä, mut. Mutta mua kiinnostaa nopeasti. Nasi, mitkä teidän on niinku hyvät käytöstavat? Hmm. No mun mielestä toi, mitä jo mainitsi, että otetaan niinku toiset huomioon. Kohdellaan toista niin kuin itseään kohdeltava. Ja ollaan silleen niinku oikeudenmukaisia jotenkin siinä, että kaikki on samanarvoisia. Ja ketään ei jotenkin jätetä Huomioimatta, otetaan kaikki huomioon niin kuin yksilönä, niin siitä se on mielestäni niin foundation ja pohja sille, minkä päälle hyvät käytöstavat kunnioitukselle myös perustuu tosi paljon. Itse miten hyvä kysymys. Tosi hyvä kysymys. Miten hyvä vastaus. miten ase? Miten sä Mit, mitkä on hyvät käytöstä? No Mira luetteli tuossa aika hyvin. Hyvin jo tota. hyvän listauksen. Joo, joo. Ei, mutta mä teen. Tää on tää on hyvä tämmönen. Alkaa pelkkä lisää ikään. Älä nyt Niin kuin sun on sanonut, tää oli hyvä kysymys. Ei, mutta tota. Niin, kyllä mä ehkä näen, että semmoinen niin kuin kunnioitus, uh, uteliaisuus tietyllä tapaa, mutta mut, niin semmoinen tai avoimuus niin kaikelle uudelle. Ja ehkä semmoinen, niin kuin, mm, et kun mm, ja huomioon ottaminen, uh, toisten huomioon ottaminen ja mm, myös niin kuin toisten rajojen kunnioittaminen. Tuossa, mä sanoin, haluan sanoa sen takia, miksi tämä oli hyvä kysymys on, koska mä oon itse joskus paininut sen kanssa, et, et, jos saat niinku, et, et vaatiiko se, että käyttäytyy hyvin, niin ole olemaan rehellinen myös. Ja tää on, mä en tiedä haitse tätä sun kysymyksellä, mutta se, niinku, et, koska mä oon paininut joskus sen kanssa, että onko tärkeämpää olla rehellinen jollekin ja sanoa suoraan, vaikka tietää, että se ei ehkä ole, niinku, se ei välttämättä ole niin kohtelias se. Sen hetken aikana, mutta musta ainakin tuntuu, että mä arvostan tosi paljon rehellisyyttä, vaikka se niin kuin ehkä sattuisi sen hetken, mutta mulle, mulle se on todella tärkeä, tärkeä piirre. Mutta onko sulla ollut aina noin? Uh, ei, en mä, mä en usko, ja mä, hmm. mä oon joutunut kasvamaan siihen, että, mä, ehkä, niin kuin, että en mä, mä en usko, että mä olisin aina uskaltanut sanoa niitä asioita, mitä mä ehkä uskallan sanoa tänä päivänä. Just näin. M mulla on siis toi täysin sama, ja mä, mä niin kun on joutunut opettelemaan siihen, että mä sanon re mun rehellisen mielipiteen, enkä sitä, mitä mä luulen, että se toinen haluaa, että mä sanon. Et mulla on niin kun, tosi paljon tullut, niin kun, mä oon nähnyt sen hyvän käytöksen tai hyvien käytöstapojen olevan sitä, että mä en suututa ketään tai jotain semmoista mutta ehkä niinku se on niinku muuttunut vuosien varrella ja nyt ehkä niinku kun mä tunnistan myös ne omat rajat paremmin, niin tota, ehkä siinäkin mä, mä hain, pyrin olemaan enemmän niinku rehellisempi, mutta totta kai niinku kunnioittavalla tavalla ehkä. Mm. Niin, se on vähän miten näkee, niin, on kunnioittava tavalla, koska mä myös kuin että, että se on mä, mä myös taistelen sen kanssa, Mä, että se menee sinne mielistelemiseksi, Että ei mm. halua mm. mielistellä. Että okei, okay, on hyvät käytöstä, mutta okay, koko ajan tehdään, että toisella on niin kuin hyvä olla. Mm. Mutta kyllä mä kamppailen senkin kaa tosi paljon. Mutta mä myös koen, että se on kunnioitusta, että pystyy sanoa asiat suoraan. Mm. Ja vähän luottaa sen toiseen, että se pystyy myös vastaanottamaan mm. sen asian. Se ei ole aina helppoa. Se vaatii myös sitä, että on itselleen tosi rehellinen. Mm. Mikä sekään ei ole aina. Ei sekin on ollut. Me just puhuttiin tässä alkuun siitä tavallaan ennen nauhoituksia, että me ollaan nyt 2020-luvulla pysähdytty ja alettu vaikka puhua tunteista, mikä on sille ihan älytöntä periaatteessa vähän niin laajemmassa kaavassa ja on transformaatio käynnissä koko maailmassa ja muuten, niin tota, ehkä me nyt näidenkin, näidenkin kysymysten äärelle ollaan päädytty sen kautta, että kuinka monesti tuommoinen kysymys tulee kysyttyä vaikka. Joo. Niin tota, ehkä se liittyy just vähän tähän samaan aiheeseen, mutta miten sulla, niin onko kuitenkin, sä just kerro, Äh, vaikutti vaikutti <coughs> ja Abelt kuulostaa jotain Lenny hahmolta. Todellakin. Niin, onko ollut kuitenkin, se miehen malli, niin onko se ollut semmoinen niin avoin? Oletteko pystyneet pystynyt keskustelemaan silloin aikaisemmin? on, miten se on vaikuttanut siihen sun miehenä olemiseen? Ja mikä se tilanne on nyt tavallaan sun isän kanssa? Ehkä, ju, ehkä just se avoimuus ja rehellisyys on ehkä tärkein asia. Että mä koin aina, että mä pystyn sanomaan mun isälle ihan mitä vaan. Ja mä tajusin vasta myöhemmän liellä, että et mä otin sen ehkä itsestäänselvyytenä, että kaikille ei ole sitä samaa tilannetta. Mä ymmärsin, että mä pystyn oikeasti puhumaan mun tunteista. Ja mun muista, mulla oli semmoinen, pysäyttävä hetki äh, yliopistossa, kun mun isä tuli vierailemaan. Mä olin yliopistossa Yhdysvalloissa, niin näin usein. Mä muista, mun isä tuli vierailemaan, ja muista, että tuli sinne, ja mä halasin mun isää. Mm. Ja se oli mulle ihan normaali halata mun isää. Mä muistan, kun meidän valmentaja sanoi, että se on todella hienoa nähdä poikaa, joka voi halata isänsä. Ja sit mä oled, niin ku, se se niin pysähdytti mut ja mä olin oikeesti miettinyt, niin et, että vitsi, että tää on oikeasti totta, että kaikki ei pysty tekemään mm. sitä, että kaikki ei pysty olemaan niin tällä tavalla läheisiä uh, oman isänsä kanssa. Ja se, se on se ollut on totta, että meillä on ollut, ja sitten koripallo tietysti yhdistänyt meitä vielä enemmän, että meillä on ollut se yhteinen, tota, uh, yhteinen intohimon kohde Niin sitä kautta vielä enemmän, mutta kyllä, se, kyllä semmoinen niin avoimuus ja rehellisyys ja, ja niin kuin me puhuttiin hyvistä käytöstavoista, niin ei se, se, rehellisyys ei ole aina helppoa. <laughs> ei. se ei helppoa. Se ei tarkoita sitä, että kaikki on smooth sailing aina, <laughs> vaan se tarkoittaa sitä, että välillä tulee, että niin kuin välillä, tulee välillä edes takaisin. Mekin ollaan niin kuin räjähdelty toisilleen, mutta se tulee hyvästä paikasta. tulee siitä, että me ollaan rehellisiä, me ollaan avoimia toisillemme. E eikä, se, eikä, se, ole helppoa, ei todellakaan. Mm. Jos mä, mun on niin kuin mä, mä, Voin kuvitella, että teillä on ollut tosi upea suhde se, mitä mä tunnen Leonin. Leonin niin tota, ja mulla on sama, että mä niin olen aina pystynyt halaa isää, mutta se, että mä pystynyt aina olemaan rehellinen isälle nuorempana tai sanoa joista asioista vastaan, niin se on ollut on mihin mun on pitänyt kasvaa. Ja, tai että se on niin tullut sen mukana, kun mä oon kasvanut aikuisuudessa. Niin siinä mielessä toi kuulostaa aika, aika, mahtavalta, että on, on voinut nuoresta, nuor, iästä asti niin Onko se ollut aina myös mahis näyttää tunteita tai vaikka osoittaa rakkautta tai sanoa ihan sanoilla omalle paijalle? On, on, ollut. Et siis, mä muistan kuitenkin, kyllä mä muistan lapsuudesta, että siis meidän isä sanoi meiltä, että se rakastaa meitä. Muuten se näytti tunteet paljon, se oli tosi tunteellinen mä luulen, että mulle et, äh, luulin, et mulla aika hyvän pohjan sille, että mä uskasin itse näyttää omia tunteita ja näyttää niitä. Ja siis, siis, se, oli, se oli taas yksi sellainen asia, mitä ottaa nuoren itsestäänselvyytenä, selvyytenä, mm. mutta mitä ehkä <laughs> ymmärrän jälkeenpäin. Se on, se on tota, näitä, näitä, asioita katsoo niinku ihan eri tavalla, kun aikuistuu ihan eri tavalla, kun saa omi lapsi ja näkee sit ymmärtää se, niinku tavallaan, mitä isä on antanut, mitä, mitä se on tehnyt itselleen, että se on kasvanut se mies, mikä on tänä päivänä. Jep, mm. Ja ehkä myös niin kun sukupolvien välistä eroista, että mitkä valmiudet niillä aikaisemmin on ollut osoittaa tai sanoa tai ylipäätänsä ymmärtää näin juuri. tiedostaa niin, niin. siinä ollaankin menty eteenpäin 2022 ja mm. näin voi tehdä. Niin. <laughs> se on loistavaa. <laughs> sanoit niin, että sä pystyt näyttää sun tunteet. Minkä tunteen kanssa on taistellut, tai on ollut vaikea näyttää? Vaikea. Oh. mä olin tota, siis mä, mä, oon todella tunteellinen ihminen. Se tarkoittaa sitä, että kun mä oon, kun mä oon surullinen, niin mä itken. Mä, oon vihainen, niin mä näytän sen. Mä saat, niin ku, kun mä oon iloinen, mä hymyilen paljon. Niin, niin ehkä, ehkä semmoinen niin varsinkin nuorempana, jos mä mietin, niin semmoinen niin jos miettii pojan malleja, sellaista pojan stereotyyppiä, niin se itkeminen on ollut vaikeaa vaikea niinku julkisissa tilanteissa. Varsinkin itselleni, kun on, niin, on niin tunteellinen ihminen. it, tuntuu, että itku on välillä aika herkässä. Mm. <laughs> niin sitten se, semmoinen, että uskaltaa, niin uskaltaa, uskaltaa itkeä tai ei häpeä sitä, niin se on, se on kyllä ollut semmoinen, niin kuin, että, että, että sen, sen, kanssa on ehkä taistelu. Ja sitten ihan niin kuin että yhteiskuntaiset paineet, mitä tulee, ne ei ole uskaltanut, ei uskaltanut aina näyttää sitä, koittanut, koittanut just pitää sisällä, mutta Vaikeatahan se on. Mm. Miten muuten sitten, varsinkin vielä niinku se kombo, että sä oot ollut niinku koripalloilija ja sitten se, että urheilussa tavallaan ne tunteet on ollut enemmän sallittu, niiden näyttäminen, niin onko se ollut sul helpompaa myös näyttää niitä siellä koripallokentällä kuin sitten taas koripallokentän ulkopuolella? Niin se, se riippuu tilanteesta, että se on ollut. Niinku, et, et, siis. Vitsi, vitsi, mikä kysymys. Mut se, on, tota, se on, on, hyvä kysymys, koska urheilussa me saa, urheilu on tavallaan semmoinen, että siellä miehet nee, saa itkeä. Nee. Et mut muualti, epäonnistumisia ei saa, mutta urheilussa on niinku, se on niinku nastaa, kun miehet itkevät. Et, että se pallo ei pompi miehen haluaa ja sitten itketään. Niinku, niinku, täällä miehet saa itkeä. Mutta mut ei urheiluskaan kaikki uskon, että Joo. niitä tommosia tunteita. Mä taisin just vähän aikaa sitten. Ehkä semmoisia niin sellaista helpompi kuin se, niin tätä raivoa tai pettymystä, mutta sellaista, niin on niin surua tai sellaista niin epäonnistumista tai niin paineita. Ja siinä mä koen, että siinä aika molemmissa silleen kamppaa näyttää, että kokee paineita. Mm. Kyllä joo, toi, todella, toi paineet on hyvä. Et jos mä oon siitä itkemisestä pari tuota esimerkkiä, että mä en ihan dodgea sun kysymystä ihan, ihan kokonaan, <laughs> niin esimerkiksi niin kuin nuorena mä mietin, että mulla oli tosi, niin kuin tappiot oli tosi vaikea, että häviöt oli tosi vaikea. Ne oli semmoisia, että mä niin kuin, tis, niin kuin, että että mä otin ne ihan hirveän raskaasti, että totta kai sitten niin, sit sä opit, sä opit elämään elämää sen kanssa. Ja sitten mä muistan, mä mietin, äh, mä mietin mun viimeistä ottelua, kun mä itkin, mä mun niinku kaikki tunteet pintaan se viimeisen ottelun jälkeen, ja mä en ollut miettinyt, mä muistan se viimeinen vaihto, kun mä olin mennyt se kentälle, siinä pelissä oli kuin minuuttia tai puolitoista minuuttia, kaksi. niin se oli se, se pari minuuttia, kun mä olin kentällä niin se oli ehkä vaikein hetki, kun mä oikeesti niin yritin olla itkevä. Että mä olin silleen, niin että mun pitää vaan kestää summeri. Mm. Että mä, en tiedä, että mä en voi itkeä, kun tämä peli tapahtuu tästä. <laughs> tiedä, että nyt. Mutta mä tunnen, että se on tulossa. Ja mä olin sillee, niin kuin, että, että sit, sit kun summeri voi, mun mennä. Mutta nyt mun oikeesti pitää vähän keskittyä, vaikka tämä peli on pelattu. Niin se oli, se oli todella vaikea. Mutta toi, toi paineet on hyvä kans, koska todella suorituskeskeinen maailma. Me niin kuin, että ei saa näyttää paineet, vaikka niitä on koko ajan. Ja Mä oon huomannut ainakin itteni kohdalla, että mua, niin kun, äh, mulle yksi, mikä helpottaa mun omaa paineen ja semmoista niin arjen stressi on se, että mä sanon, mä sanon suoraan ihmiselle, että nyt tiedätkö, niin kuin, että mä, mä, mä oon tällä hetkellä vähän myllyssä, että nyt, nyt mm -hmm. niin on oikeasti paljon, paljon stressiä ja nyt on paljon asioita, että menee tälleen näin. Sitten sä yrität vaan, niin kuin, sitten me kaikki tiedetään, että meillä tulee semmoisia vaiheita, että se on vaan selviytymistä, mm -hmm. ja sitten sit sun pitää vaan koittaa olla armollinen itsellesi ja ja pystyy hoitamaan ne asiat, mitä sun pitää ja, ja mahdollisesti miettiä, että et, et jos selviytymisjakso ei, ei kestä se muutama viikko enempää, niin sitten se on ihan ok, me selvitän siitä. Mutta jos se jatkuu kuukausi, niin sitten se on jossain vaiheessa, on, niin jossain vaiheessa elimistä sanoo, että mä en jaksa enää, Tuosta tuli mieleen, Nasin ja Miro, kumpi? Kärsimys vai tuska? Kärsimys. Mä yritän sulkea mielestä poistaa mitä Miro, Miro vastasi. Ah. Mun pitäisi ehkä eka, eka myös määritellä, mitä tuska ja kärsimys mulle tarkoittaa, mutta mä näen tuskan semmoisen pitkäaikaisena. Kärsimys on ehkä semmoinen aikaisempi, mutta niin kun, äh, sattuu pidempään. Tai kun sattuu enemmän, niin kyllä mäkin ottaisin sen kärsimykseen. Miten se on? No, mä näen kanssa, että kärsimys on ehkä sellainen, että, että sä voit kärsiä jonkin aikaa, että sä saavutat jotain. Mm. Ja se on semmoinen, että sä, sä pystyt niinku, no urheilun urheilu, -urheilu esimerkiksi, esimerkiksi rajut treenit tai muuta, sä haluat saavuttaa seuraava taso, niin sä ymmärrät, että sun pitää kärsiä hetkiä. Sen tuskaan sitten taas, jos mä tuskaan, niin se on ehkä semmoinen jotenkin, mihin ei voi vaikuttaa, ja semmoinen niin alituinen koko ajan, niin todella, todella niin kuin, että ei ehkä iske niin kovaa, mutta on ehkä semmoinen niin laajempi pysyy pidemmän aikaa, niin kuin Nasim sanoi, niin mä kans kärsimyksellä. Niin, Semmoinen ylitse pääsemätön. Joo, ylitse pääsemätön. Jotun. Kärsimyksessä on jotenkin mun mielestä myös jo siinä sanassa jotenkin se, että sä kärsit, mutta se on koko ajan vähän muutoksessa. se on niin ohimenevää ja se on osa sitä prosessia. Kumman sä otat? <summe> mä otan kumpaakaan. <summe> Kumman sä valitset näin vaihtoehdoista? Mm. Muu ehkä sellainen <summe> puska, ehkä sellainen hetkellinen asia. Ja sille kärsimys on pitkä kestosempi. Mm. Ja sille, että miettii, että okei, okay, että mä kärsin jostain sairaudesta, mutta se voi olla tuska on näin hetkellinen, että mikä tuska tämä oli. Tämä on mm. se, minkä mä teen vaikka nyt. Mm. Niin kyllä mä näen, että mulla se on tuska, jos että mitäs tehdä, kun asia vaikka vaihtaa. Että oikein, että mikä tuska tää ei, ei, pysty. Mm. Mutta sitten mä teen, se on kaksi tuntia ja se on ohi. Mm. Miten mulla tuli mieleen, pakko vielä tähän, onko sulla ollut pidempää niin kuin selviytymisjaksoa, mistä Sean puhui, että silleen, asiat kumuloituu ikään kuin päällekkäin ja vähän sille on semmoisessa tilanteessa. Ja miten sä diilaat semmoisessa tilanteessa? Mä ihan kiinni sun Et Onko sulla tullut semmosia pidempiä, että sä huomaat, että sä oot semmosessa niin parin viikon vaikka selviytymistilassa, ja sitten sen mm. ikään kuin jatkuu, ja sä jopa tiedostat, että se jatkuu. Mm. Niin, Onko sä kokenut semmoista? Oo. Joo, joo. Sitten mun mielestä silleen ei varmaan vuotta olla. Mä en ois kokenut semmoista. <laughs> Ai, jaksaa. Kyllä nyt tulee. Mun mielestä aika usein. Ja, niin. Miten sä käsittelet? miten mä käsittelen niitä. Niin. Se riippuu myös ihan niistä asioista, mitä mä käyn läpi silloin. jotkut voi olla aika pieniä asioita, jotka tuntuu sillä hetkellä tosi isoilta. Niin, mitä mä käsittelen? Mm. Aika lailla itsekseni, jos nyt tälleen rehellinen oon, miettii, niin aika paljon yksin mä käyn niitä läpi. Mm. Joo sanoisin. Okei. Okay. Pidän tuon mielessä. <laughs> <laughs> e, no sit ehkä niinku Seanille, että miten tommonen tilanne ja stressi ylipäätään elämässä, kun urheilussa on kuitenkin erilaiset stressiä, saat siirtynyt nyt ä, niinku huippukilpaurheilusta niinku sieltä eliitistä. Itse asiassa ne oli ikonisia kuvia, kuten Petterin kanssa lopetitte ja on onnittelut upeasti, hienosti urasta. Kiitos. hieno oli katsoa niitä matcheja. Niin tota, mm, Miten se stressi on muuttunut nyt politiikkaa ja työelämää siirtyessä? Onko se samanlaista? Onko se verrattavissa kilpaurheiluun? Miten sä näet sen? Se on, se on erilaista, koska, koska mä ehdin rakentaa rutiinit urheiluun. Mä en rakentaa rutiinit, millä mä puurin sitä stressiä. Ja tämä muutosvaihe eniten mua ärsyttää tässä se, että mulla ei vielä ole niitä rutiineja. <laughs> ja, ja mä tiedostan sen, että mulla ei vielä rutiineja. Ja mä tiedostan sen, että ne asiat, mitä mä teen nyt, ne on paljon raskaampi mulle nyt kuin mitä ne tulee olemaan, sitten kun mä oon rakentanut ne rutiinit. Mm. Et se on, niinku se, se, on niinku se stressi, mikä mulla on tällä hetkellä. Mä oon siinä prosessin alkupäässä ja mä oon silleen, niinku, että mun pitää rakentaa niitä rutiineja. Ja siihen ei ole mitään oikoteita. Mun pitää vaan niinku tehdä näitä asioita. Mm. Ja mä en tiedä, onko mitään ärsyttävämpää kuin tehdä asiaa, mihin sä tiedät että tähän pitäisi mennä maks 10 minuuttia. Mutta koska mä teen tätä ekaa kertaa, mulla kuluu tähän 45 minuuttia. Ja sitten mä oon silleen, niin ku, mä muistan, että pitää kirjoittaa jotain juttuja. Niin ku, lähettää sähköpostia, kirjoittaa jotain juttuja. Ja sitten mä taistelen sen kanssa. Tämä on rutiini juttu, mitä pitäisi sanoa, pari, teetkö, näppäimme pari kertaa se on siinä ja sitten että sä taistet 40 minuuttia joku vastauksen kanssa. 40 minuuttia ei ole vielä paha. Tai, just, <laughs> mä just, puhuin tästä ennen tätä nauhoitusta Aapon kanssa, joka on myös hyvä, että työryhmässä, että et kuinka niinku viime vuonna, kun uh, oli vielä eko, niinku ensimmäinen vuosi, kun teki niinku dd ja jäbiä tunteita ja kaikki oli aika lailla uutta, niin mä olin aika niinku tosi uupunut tässä vaiheessa vuotta. Niinku, mä olin tosi hajalla. Ja vaikka niin kuin, nyt tänä vuonna on ehkä ollut jopa enemmän asioita kuin viime vuonna, niin sitten jotenkin se resilienssi on kasvanut just sen takia, että ei tee niitä ensimmäistä kertaa niitä asioita, mitä, mitä nyt tekee. Ja sen takia ei, ei ole niin, niin kuin hajalla jo tässä vaiheessa vuotta, vaikka toi on ihan hirveän ajatella, että olisi hajalla. Mä löydän tämä kappale Tonkaan vieläkin. lääkset, kun mä mun niin, uh, uran, 2017 on Mä koen mä kamppailen vieläkin. Niin tosta. Ehkä myös se, koska mä en koen, ehkä mä oon nyt vastaan että mä oon niin luova ihminen myös. Että siinä on myös se, että mä en ole silleen se... Niin, et not rutiili, että nuo rutiini, mä puhun ihan äh, mun työkaverikaa, kun se oli 60-vuotias, kun niin mä oon tosi läheinen. Ja se sanoi mulle, että jos, jos saa meidän du, äh, duunin vetäytymisen, et että mä kysyin, että, että mikä, millä tavoin, että mitä sä, kuin, niin ku, sua, mitä sanoisit mitä mä kannattaa tehdä, että mä opin niin kuin, sille siis, työelämässä. Että mä koen, mulla on niin ku, vaikeuksia vielä sen suhteen, se on niin ku, hyvät rutiinit. Sitten mä oon okei, okay, no joo, että et, miten mä lähden rakentamaan niitä. Se on no, että mieti sun vahvuuksia. Joka oli mulla aika vaikea. Mä olin, no en mä tiedä, mä että mä vaan urheilen. Mikä muut mun vahvuudet on? <coughs> Itse tutkiskelu, se on kyllä. Hmm. Se on sitä. Ja sit mä koko ajan tässä... niin kuin on myös itse siinä prosessissa. Mä oon vähän kehittynyt sen rutiinin mut mutta silmä, kun mä kamppaan tosi paljon sen kaa vielä. Toi Et... on tosi tärkeä. Toi, on, on niin tärkeä pointti. Toi on yksi, niin kuin, äh, yksi suurimmista asioista, mietin ehkä suurimmista vahvuuksista, mitä mä tein ennen kuin mä lopetin mun uraa, oli se itse tutkiskelu. Ja se, että mä oikeasti tunsin itseni, että, että, missä mä oon hyvä ja missä mä en ole hyvä. Ja mä pystyin antaa armoa armoa ja opettaa itselleni tapoja, varsinkin niissä asioissa, missä mä en ole hyvä. Ja tavallaan koittaa luomaan sellaisia tilanteita, mä oon enemmän sellaisissa tilanteissa, missä mun luontaiselle henkilölle on helpompi olla. Miten sä teit ton? Tai no just niinku, samaa. miten sä niinku, teit sitä itse tutkiskelua? Miten sä niinku, it, tavallaan hahmotit sitä, että okei, No siis me tehtiin, siis me tätä ihan niinku, uh, siis kaavio ja kysely maajoukkuetasolla. Okay. Et me, me, otettiin selvää niinku minkälaisia ihmisiä meillä on, että miksi ihmiset käyttäytyy eri tavalla eri tilanteissa. Mutta sitten me vietin tätä vielä pidemmälle, että kun meillä oli, äh, meillä oli semmoinen ohjelma, mikä tuli Fiban kautta, niin siinä oli, tota, siinä oli yksi osa, oli yksi kurssi, oli pelkästään itse Ja siinä käytiin läpi myös. Ja siinä mentiin vielä syvemmälle siihen, että sä vastaat kysymyksiin, se kertoo, minkälainen henkilö sä oot. Ja sitten se raportti, mikä tulee sieltä, niin se on niinku se on pelottavan lähellä. Mutta se on työkalu. Se kertoo sulle, että se kertoo, se ei, se ei, tavallaan kerro sulle, kuka sä oot. Se kertoo sulle, että mitkä asiat sulle tulee luontaisesti. Mm. Et me ei tavallaan, niinku, et, et, mä en usko siihen, että me ollaan boksissa, mutta mä kyllä uskon siihen, että jotkut asiat on toisille ihmisiin helpompia kuin toiset. Toisille Toiselle mm. helpompi mennä, toista on enemmän ekstrovertteina, niin on helpompi olla ihmisten kanssa tilanteissa. Ja sitten kun sä tiedät nämä asiat, niin sä tiedät, että mikä sua kuluttaa ihmisenä. Mm. En me kaikki varmaan tunnetaan se ihminen, joka on, niinku, et se on, se on ollut ihmisten kanssa paljastu, se, että mä haluan mennä nyt himaan. Et mä, tarvitsen mun oman ajan. Mä tarvitsen, että sä kirjataan. Mutta se on oikeasti, mutta tää on tärkeä tietää. Mm. Kaikki ei tiedetä. Että sun pitää tietää, että millä sä lataat sun omiin paristoja ja millä sä teet sen. Ja sitten... Äh, sitten extrovertit taas on silleen, että mun pitää nähdä frendejä, niin et että, että mä voin, tietää, että mä oon himassa, niin tästä ei tule, siis seinät kaatuu päälle, että mä tarvii frendejä, mä tarvitaan hauskapitoa, mutta tarvitaan mennä ulos. Se on se, millä mä lataan paristoja. Mm. Ja se, niin kuin, Tämä on, semmosia sellaisia asioita, mitä mä tiedostin, niin sitten mä opin sen. Mä opin tiedostaa, että mitkä asiat väsyttää mua tosi paljon. Mm. Esimerkiksi mä tiedän, että se, on, niin, äh, äh, täskit, mitä pitää tehdä yksin, läppäri edes ja vääntää. Mulla on, mulla on, mulla on aika rajattu mulla on sen, kuinka paljon mä jaksan tehdä että se ja muut. Mutta silloin mä tein itselleni tilan, tilaa, mä valmistaudun että testeistä, mä oon sellainen, niin kuin, että hei, nyt sä, nyt sä vaan painat sen, sun täytyy hoitaa tää niin ku, teet tää niin ku, ja sitten sen jälkeen mä jotain helpompia asioita. Mulla on tilaisuudet, missä mä keskustelen ihmisen kanssa, on paljon helpompi kuin se yksi yksin, yksin duunin painaminen, että se neljä seinän sisällä. Mutta se on, niin ku, me tarvitaan molempia, ja sit mun pitää vähän niin tiedostaa se, että mä tarvitsen enemmän preppiä, enemmän valmistautumisia ja parempia rutiineja niihin asioihin, missä mä oon heikompi. Mm. mm. Tosi mielenkiintoista. Tämä ehkä jo tekee sillan seuraavaan aiheeseen, joka on mun mielestä tosi mielenkiintoista, eli identiteetti. Niin miten sä niin näet sun oman identiteetin? Mistä sun identiteetti koostuu tällä hetkellä? Koska se on varmaan aika vahvasti ollut kuitenkin urheilussa aikaisemmin. Miten se on muuttunut ja miten sä näet sen tällä hetkellä? Joo, urheilussa ehdottomasti, ja se on yksi iso asia, kun lopettaa urheilua. Niin kuin sä sanoit, että sä et ole, et, tuntuu vieläkin oudolta, että et ole tottunut vielä. Silloin kun sä oot urheilija, niin se on niin kokonaisvaltaista. Kaikki mitä sä teet perustuu siihen urheiluun. niin mm -hmm. Se on tosi vaikea purkaa sitä. Niin mä lähdin jo tietoisesti purkaa sitä vähän aikaisemmin. Et se oli se, että mun, mun itse tutkiskelu johti siihen, että, että mä haluaisin hakeutua kunnallispolitiikkaan. Mä olisin, että mä haluan vaikuttaa. Ja niin kuin omat lukot päässä oli silleen, että sä oot urheilija, että sä voi mennä. Mm. Ja sille, niin kuin, että, että koska mun identiteetti oli niin vahvasti siinä urheilussa, niin se oli, mm -hmm. että, että mä voin mennä, että mitä mä voin tehdä. Mutta se niin just tämä itse tutkiskelu, mietin tavallaan, että miksi niin kuin, että, miksi mä voin yrittää tehdä jotain muuta sieltä tässä samalla. Mm -hmm. Ehkä, jos me puhutaan mun identiteetistä tällä hetkellä, niin, niin uh, mä koen etenkin se, että, että totta kai urheilun kautta urheilijana, mutta myös se Susienkin kapteenius, uh, mä tajusin, että se oli semmoinen asema, että mä oon roolimalli ihmisille, halusin mä sitä tai en. Että se vaikutti mun todella paljon ja vaikuttaa edelleenkin, että, että mä haluan olla ehkä se roolimalli, mikä muut puuttu lapsuudessa. Mm -hmm. Ja sitten totta kai perhe-elämä, se, että mä oon hyvä puoliso, se, että mä oon isä, nämä, nämä vaikuttavat vaikuttaa tosi paljon ja miettii sitä, että mitä, minkälaista perintöä jättää omille lapsille. Että, että minkälainen, minkälainen, isä mä oon. Että, että 30 vuoden päästä, mitä mun poika kertoo jossain podcastissa siitä, että mikä isä mä oon ollut. Toivottavasti. pedä Ai vitsit. Tutta, miten sä koet, että niinku, äh, miten sun identiteetti on myös... Niinku, että jos sä mietit itse, miten sä kuvailisit itseäsi, jos sä unohtaisit koripallon ja niin politiikan, niin miten sä, miten sä kuvailisit itseäsi? Totta ihmisenä? Siis suomalainen. Mm. Se on ehkä, ehkä tämä ehkä etin pois tästä, uh, että oli mulle iso asia nuoren, kun mä kasvoin ruskean suomalaisen 90-luvulla, niin meitä ei ollut, meitä ei oikein ollut missään, ei näkynyt missään, ei ollut roolimalle, niin se oli, se oli vaikea paikka. Mä rakensin koko ajan mun identiteettiin, kun, että kuka mä saan olla. Uh ja, ja minkä, minkälainen mä oon, amerikkaan isä, suomalainen äiti, ja se niin kampailee tavallaan kahden kulttuurin välillä, että mitä on, mitä on. Ja viimeistään siinä vaiheessa, kun mä olin Yhdysvalloissa, niin mun suomalaisuus tuli esiin, ja mä pystyin hyväksyä se, ja mä ymmärsin se, että hei, mä oon suomalainen, se on ihan ok, että, että mä oon kasvanut Suomessa, mutta mun tavat on hyvin suomalaisia, Mä oon, niin on niinku, se. Ja mä näin sen vasta sitten, kun mä menin johonkin muuhun kulttuuriin, että kuinka paljon niin Suomi on vaikuttanut muuhun. Mm. Ja se on se, tota, ja, kyllä, kyl mä mietin niinku, sitä kunniaa, kun saa esimerkiksi edustaa omaa, omaa maata maajoukkueessa ja laittaa maamme laulu, niin kyllä se silloin, silloin on koskettavaa ja sitä, sitä, sitä miettii itse. Ja se on, se on just se kapteenius, ja, ja se, että on ei-valkoinen kapteeni, niin se, se roolimalli mulle, niin se on todella tärkeä mä pidän sitä todella läheisenä, koska mä mietin just sitä, ehkä sitä pientä mun näköistä lasta, joka on jossain ja näkee sen roolimallin ja miettii, että hei, hei mm. mäkin voin tehdä toinen, mä voin olla tuossa, että kuinka iso vaikutus silloin. on. Ehdottomasti representaatiolla on ihan super iso vaikutus niin kuin lapsiin. Se antaa sen niin kuin luvan unelmoida siitä, että hei, mäkin voin olla niin kuin, kuin toi Sean mm. Haftualla joku päivä. Onko teillä muuttunut teidän, mitä teillä mistä tämä identiteetti koostuu? Hmm. No ehkä mä osittain samaistun siihen, mitä sä tuossa Sean kerroitkin ja ehkä niinku mulla meni niinku tosi pitkään siinä, että mä pääsin pois siitä ajattelusta, että mä oon joko tai, että mä oon joko algerialainen tai joko suomalainen, että mä en voi olla molempia. Vaikka mä itse halusin olla molempia, mutta musta tuntuu, että ulkopuolelta määriteltiin mun puolesta se, että kumpaa mä voin olla. Et silloin kun mä olin Suomessa, niin tavallaan mä olin algerilainen ja sitten kun mä olin alkerissa, niin mä olin suomalainen. Mutta ehkä niinku jossain vaiheessa tässä niinku muutama vuosi takaperin niinku kävi se semmoinen, äh, mä ymmärsin sen, että et, et niinku, tota, ne ei ole poissulkevia asioita millään tavalla. Ja se, että mulla saa, pitää olla se niinku itse identifioitumisoikeus itsestäni, <tosilutun> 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 että kukaan muu ei voi sanoa sitä, että et kuka mä oon. Mm. Mulla on, siis se on vähän pelottavaakin, kuinka paljon joku sportti voi määritellä identiteettiä, koska mulla siis, mä, mä yritin äh, päästä ammattilaisiksi, mä oon varmaan sanonut, että 15 kertaa tässä podissa, jengi ehkä... Se on tärkeä muuta. aihe, sanoa <laughs> <laughs> niin, siis pelasin 20 maajoukkueissa ja niinku ihan täys futari identiteetti, ihan siis täysin semmoinen futarimaski, että se niin märskyn käynyt ja muuta ja se oli niinku se mun identiteetti, 20 vuotta elämästä täysin. Sitten kun se vedettiin pois, niin sitten mulla ei ollut identiteettiä periaatteessa sen jälkeen, niin mulla on sitten muuttunut se niin identiteetti niin tavallaan kokonaan mennyt remonttiin, niin se oli tosi haastavaa. Se oli tosi vaikeaa. Ja mä, silloin mä, se on ollut mun elämäni vaikeinta aikaa, kun se on otettu pois. Ja tavallaan mä oon myös ollut aika katkera siitä, että musta ei tullut jalkapalloilla ja muuta ja mä oon vaan niinku määrittänyt itteni, että mulle se oli semmoinen asia, että mä vaan näin, että okei, että tää on ainoa, mitä mun elämässä voi tapahtua, jos mun elämässä tapahtuu hyvin ja sit jos se ei tapahdu, niin mä ikään kuin herään mun painajaiset ja mun koko elämä on niinku pilalla. Mulla ei ole mitään mahdollisuutta, että mut on sidottu johonkin identiteettiin. Mä elin tosi pitkään semmoista. Ja se on aika pelottavaa, että vaan on niin kuin sitonut itse asiassa johonkin laatikkoon. Mutta sitten myöhemmin, kun on tehnyt itse tutkiskelua ja käynyt vaikka näitä keskusteluja, niin ymmärtää, että identiteetti voi olla muuttuva. Ja mä kuulin tällaisen niin kuin kielikuva, että se voi olla niin kuin muuttuva kuin joki tai että se voi vähän niin muuttua, sä voit muuttua sen mukana ja se voi olla joustava. Ja sitten siitä mä oon saanut aika paljon niin jotain sellaista uskallusta olla oma itteni semmoisena kuin mä oon ja siihen voi kuulua erilaisia asioita niin kuin kirjoittamista ja taiteellista puolta, mitkä mä olin aikaisemmin jättänyt pois. Musta on niin ollut taiteellisuutta, mitä mä oon jättänyt selkeästi pois, koska mä en ole kelannut, että se kuuluu mun identiteettiin. Ja sitten tietenkin vielä semmoisia asioita kuin oma seksuaalisuus ja itsensä hyväksyminen ja muut kuuluu kanssa mitä on myöskin sen miehen roolin niin kuin tavallaan maskin taakse. Et mulla, mulla, se on mennyt ihan, se on ollut pitkä matka ja ei helppo matka. Mä oon nyt 30 ja mä edelleenkin käyn niitä asioita läpi. Mm. Niin sen takia mun mielestä tämä identiteettikeskustelu on myös tosi mielenkiintoinen. Ko, ko, ehkä nopeasti mä kiinnostaa, kun sä puhuit just tuosta, että kun siitä sun prosessista, sun identiteetin kanssa, niin koetko sä, Sean, että sä oot, tota, sinut täysin itsesi kanssa ja jos koet, niin onko se niin kuin, äh, tavallaan missä vaiheessa elämää sä koet, että sulla tapahtui semmoinen, että, niin kuin, että sä py, ihan, py, tiedät, kuka sä oot täysin. Mä, mä koen, että... Äh, se oli mä en muuta... Nopein, kun jatket... mä ikin tietää oikeasti, kuka on. No, hyvä, hyvä haasto. Mä koen, että, että niin kun sä voit tietää ainakin paljon enemmän. Mm. Että ehkä ihan kokonaan, mutta jos mä mietin taas itteni, koska puhu, mm. voinko puhua vain omista kokemuksista, niin mulla meni tosi pitkää. Että mulla meni se sinne, tämänkin mä oon varmaan joskus, mutta meni sinne niin kolmekymppiseksi asti suurin piirtein. Että mä uskalsin myös olla enemmän sitä, mitä mä sisimmässä niin koin olevani ja tunsin olevani. Et, mä sanoisin, että mä en ole varmaan ikinä tuntenut itseäni niin hyvin kuin ehkä tällä hetkellä. Mm. Et se, on, se, on, ollut prosessi, Minulla oli, oli, oma identiteetin kanssa ongelmi just se niin oma suomalaisuuden kanssa, että pystyn mä hyväksyn itseni suomalaisena. Ja sen jälkeen mä painin myös sen urheilija-identiteetin kanssa, mm. että minkä, minkälainen mä olen, minkälainen, minkälainen, mä sa, saan, olla ja mikä on niin hyväksi, et Siinä monesti varsin urheilussa menee lauman mukana ja sinulla luot sellaisia maskeja ja on sun kuva, minkälainen, minkälainen sun pitää olla. Ja Mä, mä en tiedä, onko mä oikeasti se, semmoinen niin kuin ka, kaikin tavoin. Mm. Mutta kyllä, viimeis, viimeiset vuodet, varsinkin kun se lopettaminen oli niin lähellä ja piti oikeasti miettiä, että kuka on ihmisenä, niin kyllä se kasvatti eniten ja se antoi eniten semmoista itseluottamusta siihen olla oma itsensä ja hyväksyä se, että hei, mä oon oma itseni ja, on niin kuin, et, ja olla rehellinen itselle, että mitä on kaikissa omissa vioissaan ja, ja ja se on se on, se on, mutta se on, hyvä, se on hyvä semmoinen keskustelu, mikä on hyvä käydä aika ajoittain, koska mm. uskon, että se muuttuu, ja se muuttuu, kun varttuu ja kasvaa. Niin se, se, ettei, ettei missään vaiheessa jämähdä paikalle. Mm. Mm. Musta tuntuu, että sä oot niinku uhrannut ikään kuin elämässä urheilulle, voiko näin sanoa? Ja sä oot myös saanut sieltä aika niinku uskomattomia asioita takaisin. Pitääkö tämä niinku paikkansa? Se, joo, pitää osittain paikkansa. Että urheilu, kyllä mä näen urheilussa aina, että se tavallaan se uhraus on sen arvoista. Mutta mm. kyllä mä, mä tiedostan samalla, että et olen oon mä ehkä niinku menettänyt jotain asioita, mitä, niinku urheilun takia, koska mä oon pistänyt sen aina ykköseksi. Mm. Se on aina ollut ykköseksi. Siinä on kärsinyt. Siitä on kärsinyt ihmiset mun ympärillä. Sitten niinku ehkä eniten siitä, että se urheilu on aina ollut se, ykkö, se on ollut aina se ykkönen. Toi mua kiinnostaisi kuulla, että mitä sä koet, että, et sä oot niinku mahtanut menettää tavallaan sen urheilun takia. Mm. Et, varmaan, varmaan ihmissuhteet, jos mä mietin. Et, et, mä en tiedä, tiedä onko mulla ollut aikaa hoitaa mun ihmissuhteet niin hyvin kuin mitä mä olisin halunnut hoitaa urheilun takia. Ja sen takia, koska mä oon niin kunnianhimoinen ihminen ollut siinä urheilussa, että se, se on ollut niin tärkeä, tärkeä asia mulle, että mä mietin. Mä, kyllä, kyllä sitä pohtii myös niin kun, uh, isänä ja puolisona että onko mä ollut paras versio niistä, mm. kun ollaan menty niin pitkälle urheilun ehdoilla, että mä, mä, niin kuin, et koska kuitenkin se urheilu on ykkösenä, mm. että se on, se on, et sitä kautta miettii, että onko et onks, onks nämä kärsinyt, kun totta kai mä oon antanut, itseäni, antanut itsestäni kaiken puolisoksi ja isäksi, että mä voin olla paras, paras niissä myös, mutta sitten Kuitenkin kun se urheilu on ykkönen, niin kyllä se verottaa aina jostain, jostain mm. se ottaa pois. Ja yeah. siinä pitää olla todella ymmärtäväinen lähipiiri, että ne ymmärtää sen, että tulee matkoja ja se rutiinit, ne arjen rutiinit, että ne on sitä, että se on koko ajan sen pallon perässä ja se sanelee ne ehdot. Mä haluan kääntää vielä vähän ympäri Nasimille ja Noshille, että mitä te koette, että se on vaatinut, että te ette uhrannut teidän elämää urheilulle, mihin se on niin kuin vienyt, koska toista olisitte varmaan voinut myös tehdä niin kuin pidemmät urat. Sori nyt, jos mä heitän teidät bussialle tai jotain, ei, mutta ei, <laughs> ei. Niinku, mua, mua vaan kiinnostaa se, että miten te mm. näette sen, että mi, millaisia asioita se on johtanut, koska varmaan oisti voinut pelaa vielä pidemmällekin. Niin, ehkä mä, mä tota, huomasin vaan sen, että et mun rakkaus niin koripalloa kohtaan ei itse asiassa niin vahva kuin mitä se olisi ollut jalkapalloa kohtaan. Ja ehkä sen Ai takia, niin, sä puhunut tästä. Joo, ja ehkä joo. sen takia myös se näkyi siinä, että mä istuin loppuvaiheessa mun uraa aika paljon enemmän penkillä, jolloin mä rupesin miettimään sitä, että haluanko mä käyttää aikaa niin siihen, että mä luulen, että mä haluan tehdä tätä, mutta mä menetän kaiken niin kuin muun mahdollisen, mitä tämän koripallon ulkopuolella voisi olla. Vai teekö mä sen lopetuspäätöksen ja sit, koska mä yritin lopettaa monta kertaa koripallo, mutta mut, mut vedettiin aina niin kuin takas. Ja tota, mä, siis mä oon tosi niin kuin jälkikäteen katsottuna, niin mä oon niin super kiitollinen itselleni siitä, että mä uskasin vetää piuhat pois, vaikka se oli tosi pelottavaa, koska se oli niin iso osa omaa identiteettiä siinä vaiheessa, mutta mulle mä koen, että mä sain siitä sen, että mä löysin niin kuin uuden uuden asian, joka oli mulle matkustaminen, koska mä en pystynyt tekemään sitä ikinä silloin, kun mä pelasin korista. Koska en, niin kuin aina, totta kai kesällä pystyy, mutta en olisi muuten voinut tehdä sitä, niin siitä tuli mun semmoinen uusi, uusi sellainen asia. Ne sulnos. Mm, mä ja puhut niinku identiteetistä Nämä... Paljon mietin, kun puhutaan identiteetistä yleisesti, niin ihmiset aloittaa sille, mitä tekee. Mm. Mä lopetin aika paljon sen koska mä hoin enää silleen identifioida itseäni sen perusta, mitä mä teen. Mm. Koska mä, mä en silleen tiedän, kuka mä oon. Mm. <laughs> ja muun se ei ollut se, että mä olisin kovin pitkästä harkinnut. Mä, tein että mä, päätön, mä tein sopimuksia, että mä päätin, kun mä teen sopimuksia oikein, että mun viimeinen vuosi. niin että mä rupesin liikaa pohtimaan myöskään, että mitä mä voin tehdä. vaan rupesin miettimään, että kuka mä oon. Mm. Niin se on oikeasti syy, miksi se mä sen lopetin, Tajusin, että mulla on isompi merkitys mm. kuin pallon tärä Ja, Mutta kun mä en tiedä, mikä mun merkitys oli, niin mä vaan taisin, että aina tapa, ne voi tietää, mikä se on. on lopettaa, mulle, a, lopettaa asia, mikä on mulle super tärkeä ja rakas. Mm. Tuo, on ollut, siis, tuo on niin iso päätös, että, koska joskus ihmisinä me halutaan mennä eteenpäin, mutta me ei haluta luopua mistään, mitä meillä on. Yep. Ja joskus, että me päästäisiin eteenpäin, niin meidän pitää luopua siitä, mitä meillä on. Mm -hmm. et se, että sä oot oikeasti tehnyt ton päätöksen, niin toi on niin, niin, niin siis, äh, mitä, mitä mä sanoisin, että toi on niin, niin, niin kypsä päätös mm -hmm. tavallaan ymmärtää, niin, että sä haluat jotain enemmän, mutta sä et näe, mitä se on, koska sulla on jotain sun elämässä, mikä on se ja sun pitää ottaa se pois. Toi on todella, niin vaatii todella paljon rohkeutta, ja siis todella, todella kypsä päätös, siis aivan niin, Isot propsit multe, siis on niin, niin iso, että tosi moni ihminen jää just siihen, tietysti, että ne vaan tekee sitä, mitä ne tekee. Ja sitten ne toivoo samaa, että jotain tapahtuisi. Mutta mm. <laughs> niin se elämä ei tapahdu ennen kuin sä uskallat tehdä sen yhden ison muutoksen. Mm. Niin se on ollut mun mielestä iso, koska mä koen, että siitä mä sain myös sillä mun rohkeuden. Kun mä tein sen päätöksen. Että mä kokenut ennen sitä ehkä olevan rohkea mä en tiennyt olevan rohkea. Tai mä taisin, mä koen, että mä oon ollut, mä ehkä tiennyt, että mä oon niin rohkea. Mut jos sä vertaat sitä päätöstä, niin kuin, että mitä sä ajattelit ennen sitä, että miten iso päätös se on, <coughs> ja mitä sä ajattelit jälkeenpäin, niin miten, miten ne on muuttunut se lähestymistapa? Hyvä <coughs> <coughs> kysymys. Ennen sitä, ennen mä tein sen päätöksen, kun muistan, kun mä tein sen päätöksen, se oli vähän silleen, että mä tein sopimuksen. Sitten silloin mä osin mun veljen kanssa. Sitten mä sanoin, että nyt mä teen sopimuksen ja tää on mun vikakausi. Silleen saman päivän. Mun, sisä sisään vaan jokin sanoi, että on mun viimeinen kausi. Et mä haluan, että nauttii tästä näin. Tällä jälkeenpäin. Se oli hyvä päätös. Silleen, myös saadaan pelottava. Mä myös sille tiesin, että, se on niin kuin silleen, iso päätös. Mutta rehellisesti mulla on sama fiilis nyt mun elämässä kuin silloin, kun mä lopetin jalkapallon 2018. Mä en tiedä, minkä, minkä päätös mä oon nyt tekemässä, mikä se päätös on. Mutta mä elän samalla niin siis tällä hetkellä kuin 2018. Se, kun mä oon lopettanut pelämässä, mä koen, että moni asia on muuttunut mun elämässä, mun ympärillä ja Suomessa. Ja toi on just ehkä, mitä mä hain, on just se, että kun Silloin kun me ollaan siinä tai meillä on se edessä, se tuntuu aina maailman isoimmalta asialta mm. ja vaikeimmalta asialta. Ja sitten jälkeenpäin joskus, kun on saanut etäisyyttä siihen, niin huomaat, että tämä oli, niin oli selvä, juttu, että ei tässä, ollut, tässä, ei ollut mitään ihmeellistä. Mm. Jep, mä, muistan tuon itsekin, koska se oli, se oli, myös tosi iso päätös itselle, koska tavallaan ties, että okei, nyt mä luovun siitä, että mä en enää pääse sinne pukkariin, mikä on ollut mulle se toinen koti ja niin kuin ne, se niin kuin jengi ja se porukka ja kaikki, että mä haluan luopua niin kuin kaikesta siitä ja mun pitää kehittää niin itselle uusi yhteisö tavallaan, missä mä sitten hengaan. Ja ehkä tässä päästään myös niin kuin hyviä, hyvän aasin siltä niin kuin miesporukoihin ja siihen, että, että, et, niin sä oot toiminut johtajana tai tämmöisenä niin kapteenin asemassa tietynlaisen johtajan, niin onko se semmoinen asia, mikä on, niin on ollut aina sussa vai koeksi, että sä, sä kasvoit siihen rooliin? Uh, mä koin, että et mut heitettiin veteen ja sit mun piti uida. <tos> <tos> et mä en tiennyt, mä en oikeesti tiennyt. Mä en tiennyt <coughs> oikeesti, mitä mä tein. Mä, mä opin, virheiden kautta. Mä, mä, yritin olla aluksi, ehkä mun suurin ongelma aluksi oli se, että mä yritin olla johtaja. Mä ajattelin, että nyt mä oon johtaja nyt mun pitää johtaa. Ja mä yritin olla johtaja. Ja se ei ollut niin kun, mun piti ymmärtää, että mut on valittu siihen sen takia, kuka mä oon ja minkälainen mm. mä oon. Ja mun piti niin yrittää olla oma itteni ja johtaa sen muomien omien vahvuuksien kautta ja siitä, siitä mitä se on. Ja kyllä se, kyllä se on ollut opettavaa. Kyllä mä oon tehnyt paljon, paljon virheitä myös johtamisessa. Että et, ei se, ole, ei, se ole, ei, ei missään nimessä ole helppoa, mutta mä haluan myös sanoa, että se, että mä oon ollut siinä asemassa, niin se on kasvattanut mua ihmisenä myös ihan hirveästi. Koska se, että mä pystyn johtaa muita pelaajia ja muita ihmisiä ympärilläni, niin, niin se on tarkoittanut sitä, että mä oon joutunut oikeesti miettimään, minkälainen ihminen mä on myös tosi paljon. Et ja se, se ehkä aloitti sen mun itsetutkiskelun se, kun musta tuli ensimmäinen kerran, silloin kun musta tuli kapteeni, niin yhtäkkiä mä tajusin, että täällä pukkarissa on muit henkilöitä, jotka pelaa. <laughs> niin niin että hei, että, niin et, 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 miten mä voin vaikuttaa, että ne pelaa hyvin kanssa. Ennen se oli tietysti laput silmiin, fokus, mitä mä teen, mitä mun pitää tehdä. Yhtäkkiä mä olin kapteeni, olin silleen, että hei, mä oon koko joukkueesta. <laughs> että mitä, että, niin että, et, ja sitten niin ajatukset alkaa vaan pyöriä, että mitä mun pitää tehdä, mitä mun pitää tehdä. <laughs> miten tuo ero työelämässä tai politiikassa? Toimii samat asiat äh, siellä kuin koris, jengissä vaikka? Niin, tai kun mä en tiedä se hirveästi, että siinä on tosi paljon ryhmätyöskentelyä. Mm. Jos mä pystyn erottaa sen, niin, niin sit, sit siinä on paljon semmoisia ominaisuuksia, mitä pystyy käyttämään myös työelämässä. Ryhmätyöskentely, se tavoitteen, niin kuin, että millä tavalla Se, että sä opit, ähm, sä opit ne henkilöt siinä sun ryhmässä, että minkälaisia, minkälaisia ihmisiä ne on, ne on, niin mä uskon, että niistä niist taidoista on todella paljon hyötyä. Ja mä mietin, että ehkä me ei. Et ehkä itsekin urheilija, niin pitäisi tuoda enemmän esiin muille urheilijoille, että ne ymmärtää sen, että, että urheilu antaa myös paljon muuta kuin, äh, kuin, kuin, se taito, mikä on siihen lajissa. Mm. sosiaaliset taidot, paineensietokyky, se miten tehdään töitä ryhmässä, niin nämä on, nämä on, todella arvokkaita asioita myös työelämässä. Mä tunnen tosi paljon vaikka futispiireissä just tyyppejä, tosi fiksuiskarpeja tyyppejä, jotka vois mennä silleen, tosi niin korkeisiin asemiin ja firmoihin ja tälleen ihan vaan sen takia, millaisia tyyppejä ne on ja Ne on saanut sieltä huippurheilusta, mutta ei ne niin kuin välttämättä ymmärrä sitä ehkä aina. Tai sitten ehkä myös siinä on se, että ei ole myöskään rakentanut sitä identiteetti siihen suuntaan jotenkin. Mutta mä, mä oon huomannut myös, että monet, jotka ovat urheilun parissa, on myös kamppaillut ton asian kanssa jotenkin, että miten siirtyy työelämään ja niin kuin siitä näkee sen niin kuin haasteena jotenkin. Mutta sun pitää olla valmis urheilijana ymmärtää, että sä aloitat alusta. Kierrät Sä et voi mennä, mä en voi mennä sinne työhuoneeseen ja olla silleen, että hei, tässä on mun saavutukset koripallosti, <laughs> että mä <Minä> vaadin kunnioitusta. Koska <laughs> <hankal> <hankal> mun pitää aloittaa nollista. Mä menen sinne työhuoneeseen, ja se on silleen niin kuin, että hei, hei, hei <hankal> mä tuon teille donitsi tänään, mä kuuntelen, mä teen mun duuni, mä otan muistiinpano, että mä aloitan sen alusta. <hankal> et mulla on ne taidot siellä koriksessa, mä voin käyttää nyt hyväksi, mutta Samalla täytyy olla se nöyryys ymmärtää, että, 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 että mulla on nämä taidot ja se antaa mulle jonkun eron, mutta mun täytyy pysyä se työmoraali, mun täytyy tehdä se työ. Toi voi olla aika haastavaa so. myös joillekin, just se, että on tavallaan edellisessä Elämä. Se on nyt kukaan niin kuin podcastin kuuntelee nähnyt näitä pupukorvia, mutta, mutta tuota edellisessä elämässä ollut tavallaan niin kuin jopa semmoisessa johtavassa asemassa ehkä joukkueessa, mutta sitten kun se elämä loppuu ja alkaa uusi elämä, työelämä, niin kuin erilainen työelämä, niin sitten tavallaan just se nöyryys, että, että, että ei ole sitä samaa arvostusta ja samaa niin kuin tavallaan muiden kunnioitusta kuin, niin kuin siellä aikaisemmin ja siihen tottuminen ja sen niin kuin sisäistäminen, että ei vitsi, että nyt mä alusta niin se voi, olla, se voi tuntua aika, aika niinku isolta erolta ja se voi toimia joillekin esteenä. Puhutaan tästä niinku johtajuudesta. Kumpi se on? Valta vai vastuu? Vastuu. Et, valta on tärkeä, jos me halutaan, jos me halutaan muutoksia asioihin, niin Mä, sano, mä, sanoisin, että valta on siinä mielessä tärkeä, koska ne, jotka kantaa valtaa, niin niillä on myös vastuu käyttää sitä oikein. Ja, ja sitten tavallaan niin kuin, esimerkiksi mä oon politiikassa, niin mä haluan tavoitella valtaa, koska mulla on vastuu, mulla on vastuullisuut, että mä haluan tehdä hyviä asioita ja sitä varten mun pitää tavoitella, pop, tavoitella valtaa. Mutta mun mielestä se vastuu on todella tärkeä, että mulla on vastuu ihmisille mun ympärillä tehdä asiat oikein ja olla, olla roolimalli. Ja sen takia, sen takia, mä valitsen vastuun. Tämä on, on semmoinen kysymys nyt, että mä vastasin tähän nopea, mutta mä tiedän jo nyt, että tämä on semmoinen, mitä mä tuun miettimään vähän aikaa. Mä en tiedä, mä en tiedä, mun vastaus jossain vaiheessa. Mutta mä tuun miettimään tätä kysymystä oikeastaan. Mun pitää pohtia tätä. Miten asen ja Miro? Vastuu ehdottomasti, koska silloin sä oot vastuullinen suut oikeasta paikasta sen sun asian kaa, jolloin sä myös voit silloin, kun sulla on valtaa, käyttää sitä asiaa, jotka on yhteiseksi hyväksi. Mm. No siis, joo, joo, vastuu tavallaan, <coughs> mutta sitten toisaalta, toisaalta mä, mä myös niinku luotan itteni ihme, i, ihmisen, ihmisenä, tällä hetkellä ja mä uskon, että, et, niinku, sitä kautta, että jos olisi enemmän valtaa, niin mä voisin tehdä enemmän niinku, vaikuttaa enemmän asioihin, niin siinä mielessä mä, mä vastaan ne, kyllä. Aika, aika diplomaattinen vastaus. nyt, mä, oon kelannut tätä hetkeä Nyt mä mietin oikeasti, että jos sulle ei valtaa, niin onko sulle edes vastuut silloin? Mm -hmm. Että tää on oikeasti, so. no, no, on oikeasti niinku, nyt... mä niin, niin, niinku, aina síin. valta. Aina. Ei nyt, Nyt mä, itse asiassa nyt mä, nyt haluan muuttaa mun vastaa. nyt mä sanon valta. Mä sanon aina valta. se on sen takia, koska mä koen, että mulla on, niinku, kun mulla on valtaa, mun pitää tiedostaa, mitkä mun vastuutta mm -hmm. Siis valta on vastuuta, mm -hmm. mä koen niin. Ja sitten kun se on vastuuta, kun se on vastuuta tietystä asiasta, silloin sulla on valtaa myös asioihin. Mhm. Mm että ne, ne he pois, ei ole vääräkään oikeat vastausta. Mm. Mä koen, että se on niinku mielentila mm. myös aika paljon. Mutta mä haastan, koska <laughs> no, Nazimian osa kattoo Fifan kisoja tällä hetkellä, ja mä en, joten vastuu. <laughs> no mä oon katsonut viisi minuuttia. Hei, <laughs> mä, mä, mun on pahko sanoa, mä, mä katsoin niin pari minuuttia, sen takia mä näin, että Saudi-Arabia johti ei, Argentina. Mä en uskonut sitä. Mut <laughs> ei mennä siihen tai tuomita ketään, mutta vastuu. Mut, vastu. <laughs> Kyllä, siis, <laughs> vas, <laughs> mut mutta tässä myös tulee se, että missä porukoissa ja mikä, mikä poru, missä porukassa niin kuin erityisvastuu, koska myös miehinä meidän pitää ajatella myös tuo kysymys vähän niin kuin uudestaan, koska kenellä on ollut aina valta. Mm. Joten meidän pitää ensin ottaa vastuu, jotta me voidaan ajatella sitä valtakysymystä, jotta me päästään jossain vaiheessa ajan saatu siihen, että me ei vaan tavoitella sitä valtaa, mm. niin kuin nyt me tosi luonnollisesti lähdetään tavoittelemaan selkeästi. No miksi, valta, miksi, miksi valta nähdään aina huonona asiaa? Mä, mä sanoisin, että jos siinä vaiheessa, kun sulla on valtaa, niin siinä vaiheessa, sulla on vastuut ja siinä vaiheessa se vastuu on tärkeä. Mutta ilman valtaa, niin sulle ei tavallaan, mä en tiedä, voit sä olla vastuullinen, jos sulle ei valtaa. Et sä niinku, valtaa mä en on vai... Mun mu, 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 pää, iso, pää tätä, mun pää... <laughs> tää on todella hyvä kysymys, mä mietin <laughs> oikeasti. Me ollaan itse aika tärkeän aiheen parissa taas. Me ollaan saatu tähän jaksoon sponsiksi Olympiakomitea. Kiitos, kun olette mukana sponsoroimassa tärkeitä asioita. Tässä on myös Väestöliitto mukana. Tämä on tämmöinen kuin Et ole yksin kampanja ja tässä on tämmöinen chatti, Suomen ensimmäinen semmoinen kohdennettu tukipalvelu nuorille ja vanhemmille ja kaikille, että netissä voi laittaa matalalla kynnyksellä viestiä. Ja kampanjan tavoitteena on ennaltaehkäistä ja vähentää kiusaamista, seksuaalista häirintää ja kaikenlaista väkivaltaa ja sen kokemista urheilussa ja sen piirissä. Eli käytännössä kohteeksi joutuneet urheilijat tai urheilutoimijat voi olla yhteydessä tämän chatin ja vaikka puhelimen välityksellä ja saada apua sitten näihin aiheisiin. Ja pääviestinä siis se, että ei ole ok kohdata kiusaamista ja häirintää. Miten jääpä te olette olleet erilaisissa ympäristöissä urheilussa ja työelämässä ja muussa. Miten kiusaaminen, mitä tunteita herättää? No kyllähän ne aika, aika niin vihaisia tunteita tai semmoisia negatiivisia tunteita. Herättää, että ei kiusaaminen missä, missä ympäristössä ole ikinä ok. Ja ehkä niin kuin, varsinkin mitä tulee niin kuin harrastuksiin ja urheiluun, ja, niin niissä kuitenkin haetaan sitä yhteenkuuluvuuden tunnetta ja sieltä haetaan sitä yhteisöllisyyttä. Niin kyllä semmoinen kiusaaminen tosi nopeasti rikkoo myös sen tunteen, yht, niin kuin yhteenkuuluvuuden tunteen. Se on tosi tärkeää, että ihmiset kokee kuuluvansa johonkin ja että on tukea. Se on tosi huono fiilis, kun olevansa ulkopuolinen. että mä en rohkaise kaikkia tekee asiat yhdessä. Se on aina kivempaa, voittaminen kivempaa. Kaikki asiat on kivempaa yhdessä, joten tehdään asiat yhdessä. Ja just ehkä se, että jos on käynyt sellainen tilanne, että on jäänyt yksin niiden asioiden kanssa, niin ei tarvitse kenenkään jäädä yksin. Eli apu on tarjolla. Tämä chatti on yksi väylä siihen ja jääpä tunteet Tää, meillä on nollatoleranssi kiusaamiselle, mä oon itse futiskootsi ja mun jengi on nollatoleranssi kiusaamiselle. Mä näen, miten se vaikuttaa ihmisiin ja mä oon nähnyt myös läheltä, miten se vaikuttaa niin lapsuudessa ja nuoruudessa, nuoruudessa tulleet niin kiusaamisen arvet, ne jää pitkälle aikuisuuteen ja vaikuttaa elämään, joten sen takia ollaan asia, tärkeällä asialla ja nimenomaan yhdessä, ei yksin. Eli et ole yksin, chatista saa apua ja niin. Kiitos Olympiakomitea. Toivottavasti. Stop kiusaamiselle. Just näin. Mitä erityisvastuit miesporukassa sä koet johtajana? Oh, joo, tää on, uh, tää niin hyvä kysymys. Ja, siis mä, <coughs> Mä, mä koen vastuut siitä, että, että, että koska me ollaan miehiä, niin me ollaan etuoikeutusasemassa. Mm. Siinä vaiheessa meillä on jo jonkinnäköinen valta-asema. Niin mä, mä koen myös vastuut siitä, että, että se keskustelu, mitä me käydään ja se, mitä me ollaan, on myös va niin kuin vastuullisella tasolla. Ja se on sillä tasolla, sillä tasolla, mitä sen pitäisi olla. Se ei aina se ei aina kaikista helpoin asia, mutta se on... Tota, se, se, dy, se dynamiikka on vaikea, mutta mä, mä oon mä yrittänyt kuitenkin sitä, että pystyisi tuomaan siihen jonkinnäköistä vastuullisuutta. Mm, to, ja niin kuin, jos mä mietin niin kuin taak, taaksepäin ja mietin niitä korvuspolikoita, missä mä oon ollut, niin tavallaan se tietämys ja ymmärrys, mikä mulla on nykyään liittyen kaikenlaisiin asioihin, vaikka seksismiin ja misogynia ja muuhun, niin tavallaan ne asiat välttämättä ei menisi, ei menisi läpi enää, mitä mä koin silloin niin kuin nuoruudessa siellä tai mit, mitkä ne asiat oli, mistä me puhuttiin tai jotkut käyttäytymiset. Niin ehkä jotenkin sekin, senkin kautta mä koen, että nykypäivänä niin kuin mä, lu, mä luulisin, että, että, että niin kuin sitä vaaditaan myös niin kuin miesporukoissa siltä johtajalta enemmän, että myös niihinkin puuttuu, jos jos siellä näkyy siellä pukukopissa jotain sellaista niin epäsovellista. Joo, mä luulen, että ensimmäinen askel on ehkä se oma käyttäytyminen. Totta että se on ensimmäinen. Se on, se on ehkä kuitenkin se helpoin, että teet se. Ja sitten se, ehkä se toinen vaihe on se, että oikeasti uskaltaa puuttua ja uskaltaa mm. sanoa. Ja tässä ehkä, ehkä sulkeutuu se ympyrä käytöstä vuodesta ja rehellisyydestä. Mm. Että et miten, <laughs> et oikeasti, että miten, niinku, et, et, miten et on rehellinen, jos se sanoo oikeasti, että hei, tämä ei ole cool miten me nyt puhutaan tästä asiasta. Mm. Ja varsinkin viime vuosina, niin musta tuntuu, että mä otin enemmän sitä roolia, et, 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 ja varmasti olisin voinut ottaa vielä enemmänkin, mutta musta tuntuu, että mä olen ottaa sitä. Ne ei ollut aina helpompia keskusteluja käydä läpi, mutta mä kuitenkin uskalsin käydä niitä, uskalsin haastaa, mm. uskalsin puhua, puhua, puhua niistä. Ja se on, se on erilainen. Yksi asia, mitä mä huomasin urheilusta myös, että kun mä, astuin muihin piireihin ja äh, esimerkiksi lähin kaupunkipolitiikkaan mukaan, oli se, että kuinka monta vuotta mä olin tehnyt työtä pelkästään miesporukassa. Mm. <laughs> et, mä en ole edes huomannut sitä, mm. mutta niinku 20 vuotta mun elämästä oli sitä, että mä olin niinku, yksinomaan niinku, 99 prosenttia mä olin pelkästään miesten kanssa. Et se oli pelkästään sitä. Ja mä en olisi tajunnut sitä kuin vasta niinku muutama vuosi sitten mä olisin, että okei, niin kuin, että, tämä niin kuin, että, että tämä on, että, että on, ollut todella yksipuolista nämä mun kokemukset, mitä mä oon saanut urheilun puolelta. Minkälaisia oppeja niin sä oot saanut nyt viimeisen parin vuoden aikana sit työskentelystä niin vähän ei niin homogeenisissa tiimeissä, eli samanlaisissa tiimeissä? It, it, uh... Et se, miten nastaa se on, kun sulla on ihmisiä eri lähtökohdista oikeasti, koska se, se ajattelu on niin erilainen. Mm -hmm. Sulla tulee erilaisia mielipiteitä ja mitä, mitä monipuolisempi niin kuin, yhteisö sulla on tai joukkue, joukkue sulla on tai ryhmä sulla on, missä työskentelet, niin silloin sä saat, niinku, se on niin paljon rikkaampia, rikkaampaa se keskustelu ja niin paljon monipuolisempaa. Ja sulla tulee, sul tulee sellaisia asioita, mitä sä et olisi voinut itse kuvitella, mm. niin tulee sellaisia mielipiteitä ja ideoita, niin se on, se on silloin, mitkä myös haastaa sitä omaa ajattelua, niin se on tavallaan, niin että jopa, jopa niin kuin, jopa vähän turhauttavaa, että on ollut niin yksipuolisessa porukassa, että tavallaan tuntuu, että, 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 mitä muuta olisi voinut tapahtua. Niin ja se on varmaan yksi syy myös siihen, minkä takia ne on niin normalisoitunut kaikki, niin kuin tiedät sä läpät, missä on jotain Joo. tai homofobia tai, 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 muuta. Mitä se koet, mitä sellaisia vaikeita aiheita on ollut, vaikka nyt sun toimintaympäristöissä? Mitkä on ollut sellaisia vaikeita aiheita, mistä on ollut vaikea käydä keskustelua? Tai onko mä huomaan itse, että monesti voi olla just ilompilaa ja bustaa jäbät, täsket, katso, iso, Tai äsken, tai olla tosi ehdoton vaikka jostain lentämisestä tai tiedätkö, niin kuin ilmastoasioista tai muista, mutta mä huomaan, että ei se ehdottomuus, että en mä voi saarnaamalla ketään niin kuin saada semmoinen asian ääreen. Ikään kuin, niin tuleeko sulle mieleen semmoisia aihepiirejä, mitkä on ollut haastavia, niin kuin missä on tullut sellaista niin kuin torjuntaa miesporukaisiin? Öö, no. no yksi asia on esimerkiksi se, että mä tota mä ryhdyin kasvissyöksi. Niin mä huomasin, että se oli, huomasin, että se oli isompi ongelma ihmiselle mun ympärille kuin mulle. Hmm. <laughs> niin kuin, että että et siitä oli todella paljon huolia siitä ja mietittiin, niin kuin, että miten, niin kuin, että että et, mitä se pärjää. Ja sit, niin kuin, niin kuin, ei mua, kiin, mua ei esimerkiksi kiinnostanut mitä silleen, niin kuin, mitä muuta, se, niin kuin, että mä haluaisin vastaan mun omat annokset. tosi paljon ihmiset kommentoi mu annoksi, että mitä mä syön ja mitä mä Se oli tosi tärkeä muille ihmisille. Ja se oli sellainen, niin kuin, että, että mä olisin, niin kuin, että ei mua kiinnosta, mitä sä ajattelet tästä. Mm. En mä tee tätä teidän takia, mä teen itseni takia. Ja tää oli semmoinen, missä mä huomasin, että tää oli, niinku, et, et tää oli ehkä koko ajan isompi juttu tai semmoista, mitä ei ollut ehkä, ehkä mietitty niin siinä ilmapiirissä, mutta se oli, se oli semmoinen, mitä sitten niinku piti kantaa eteenpäin ja niinku viedä sitä. Ja koska se oli todella se oli niinku henkilökohtainen päätös, mä en silleen niin ett kai siihen aina riittyy jonkinnäköistä ideologiaa, mutta kuitenkin itsekkäistä syystä, että mä haluaisin urheilla paremmin, että se oli se päällimmäinen syy. Niin sitten siihen ei liittynyt mitään semmoista saarnaamista muille, tai, mutta se oli vaan niin kuin, että mä, vaan että hei, että tämä on mun päätös, mä syön mitä mä haluan. Niin kuin tien mm. Tälleen mä puhun johtajuudesta, suomalaisuudesta myös. Mä tosi paljon, että vallasta sekä vastuusta. Mikä oikea tapa olla sun mielestä on? esimerkki muille. Oh, se vastuu jakaa? Mä mietin, tätä, vieläkin niin oikeasti sitä niin itseäni ja itseäni esimerkkinä. Ja mä mietin itseäni roolimallina. Ja mä mietin, että et, et, et kuinka, että niin kuin venytäks mä itteeni. Että onko se mulle vaikea olla, on, vaikea tehdä nämä asiat oikein. Ja sit mulla tulee se velvollisuuden tunne. Uh, niin kuin vähemmistöryhmiä kohtaan niin kuin, ja, niin kuin, niin kuin, mä mietin muita ruskeita ja mustia ihmisiä Suomessa ja mä mietin sitä, että, etu, että mulla on etuoikeus kuitenkin, mä oon, mä oon kapteeni ja ehkä sitä kautta mä oon miettinyt että kun mulla, kun mulla on se etuoikeus niin mulla on myös velvollisuus on esimerkki et, et, ja se tulee mulle ehkä, ehkä luonnostaan mutta mä en tiedä voiko sitä vaatia jokaiset, kun me kaikki ihmiset ollaan kuitenkin eri, erilaisia, mm. mutta mä uskon kuitenkin, että et, jos sä saavutat jonkin verran valtaa, niin silloin sun täytyy saada myös vastuut siitä, ja mm -hmm. se, se on niinku, tavallaan, mitä mulla on, tull, mulla on, mulla on se seuraus, se, että mä oon ymmärtänyt sen aseman, missä mä oon, ja sitten sen jälkeen mulla on seurannus, se, että mulla niinku, et, et, et on pakko olla vastuullinen tätä tota asemaa kohtaan. Mm. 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 Tämä jakson nimi varmaan alkaa ole selvin. Sano vaan. Ei, muu vaan tuli mieleen tuossa, että et millaisilla areenoilla me tavallaan pelataan näitä pelejä. Just nyt kun puhuttiin Qatarista ja näistä kisoista ja Fifasta, jos olette katsonut Netflixissä FIFA-dokkarin nyt. Ja tavallaan, että miten niin kuin silmitön ahne ahneutta se on semmoinen niin kuin pallan ja joku semmoinen... Niin kuin Meihin sisään. Mutta miksi puhutaan niin negatiivista? Mä en niin kuin No sen, sen dokkarin, kato no, se no. dokkari. No, Ehkä se myös sen takia, että siitä on niin monta esimerkkiä, kun ihmiset käyttää valtaa väärin. Mutta myös se... vastuusta on hyvin on esimerkki. Mua kiinnostaa mm. nyt, oh. Sean, et, <laughs> e, esimerkiksi se Gatarin keisissä. Minkä takia niin monet ihmiset alkaa puhua jotenkin tosi myöhään niistä asioista? Minkä takia pelaajat ei vaikka puhu enemmän niistä asioista, jotka on siellä niin kisoissa, koska siellä on niin kuin, ihan älyttömiä ihmisoikeusongelmia ja lo loukkauksia ja jotenkin jos pelaajat olisi vaan niin kuin, yhtenäisesti niitä asioita vastaan, niin eikö siinä voisi tulla joku semmoinen, että en mä tiedä, miten sä näet, mikä sun ylipäätään mielipide on Itse, kisoissa. Mä kävin tästä tässä tänään tosi mielenkiintoisen keskustelun <laughs> mun, friend, ydinpointti mun Et mä on, siis mun ydinpointti on se, että niillä että et niillä, on valta, niillä on vastuu. Mm. Ja se on, se, ta, se on nimenomaan ne Fifan johtajat ja, ja ne päätöselimet, jotka on päättänyt näistä kisoista, että, että, että heitä kohtaan pitää osoittaa paljon enemmän kritiikkiä. Ja mä oon vähän armollisempi urheilijoita ja faneja kohtaan, mutta samaan aikaan, samaan aikaan mä alan ehkä vähän taipuu siihen suuntaan kuitenkin, että varsinkin isommat urheilijat, kenellä on iso alusta, niin on vastuu niin kuin vähintään puhua asiasta. Ja mä en tiedä, kumpi on tehokkaampi keino, se, että jättäytyisi pois kisoista. Totta kai, jos isot ryhmät jättäytyisi, se olisi todella tehokasta. Mm -hmm. Mutta toisaalta mä oon myös miettinyt, että se, jos menee paikalle ja uskaltaisi puhua, niin se, olisi myös, se myös toimisi todella paljon. Se ehkä, äh, ehkä, ehkä siis myös sitä, että, tavallaan, että kaikki huuhtoutuisi sen urheilun alle, että jos se nostetaan pelaajat, nostaisi koko ajan esille. Mutta samalla mietin, että urheilijat on tässä on ollut myös pelinappuloita. Mm -hmm. Et, he, et, et, et ja koska he on ollut pelinappuloit ja, ja, urheilijan ura on tosi lyhyt ja ne eläistä urheilijat, niin mä, mä en pysty saa, samalla tota, innolla vaati heitä olevaan aktivisteja kuin mitä mä vaadin niiltä päättäjiltä ja heillä, on oikeasti se valta, on päättänyt, että ne kisat viedään tänne. mutta tämä on, todella hyvä keskustelun aihe. Mä toivon, että tämä keskustelun aihe jatkuu yli kisojen ja me oikeasti puhutaan tästä, et puhutaan tästä asetelmasta ja yhteiskuntavastuusta. Mm. Mutta vähän silleen, mä koin, nyt puhutaan täällä länsimaista, mutta on aika monesti koska mä yppäin saman tien Että et mistä oot saanut sun, saa sun iPhone? mitä sä vaatit, että se Edmira sun on sun iPhone? Niin, se on hyvä kysymys. Siis mä tiedän, että Kongos on esimerkiksi tämä, mitä sieltä kaivetaan, onko se kop... Kolttiini. Ko ha? Kolttiini, Kobolttiini Kobolttiini, joo. Niin, swappielt. Ja kiertetty, no ei, mutta... Niin, siis... <häätä> <hätä> jos muuta, että se on <hätä> ei ole mainittu. Ei ruveta dumaa se... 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 ihmisiä. Re Rehellisesti, en mäkään niinku dumaa, mutta sille, mä niin, vaikeiden asioiden äärellä me ollaan. Mutta... Niin, ja no, no on sitten ruvetaan paini näistä mm. asioista, että se on helppo aina, kun se on lähellä itteen. Ja sitten se on helppo silleen maalaa itsestään mut, niin, hyvää ihmistä. Mutta mut, mut katsotaan isossa kuvassa asioita. Mä haastaisin tätä sen verran, että mä, mä luulen, että tämä kuva siitä, että, ja tämmöinen niin kuin, ää, polarisoituminen tavalla, että me on joko hyviä tai huonoja ihmisiä, mm -hmm. niin se on todella, se on, se on todella vaikea, koska se pistää hirveän paineen niille ihmisille, jotka yrittää tehdä hyviä asioita tai yrittää parantaa. Niillä on hirveä paine, mm. koska tavallaan niin kuin sit esimerkiksi, että et ne ei saa tehdä jotain toista asiaa, koska sitten ne ei mukavasti niin saa tehdä sitä. Ja se on todella hirveä paine niille, jotka yrittää kuitenkin. Mm. Sitten samaan aikaan musta tuntuu, että ne, jotka ei yritä mitään, niin sitten ne saa tehdä ihan mitä ne haluaa. Koska <laughs> niille et niille ei ole mitään niin että et, et Jotenkin mä yritän löytää sen, niin että hyväksy esimerkiksi sen, että, että, että pystytäänkö me yhteiskunta ja ihmisen hyväksyä sen, että, että ihmiset yrittää vähän, että ehkä ne ei pääse ihan sen loppuun, ehkä ne niin kuin, joissain asioissa taipuu, mutta jos ne yrittää yrittää tehdä, niin, niin riittääkö se meille ihmisen, riittääkö se meille, että esimerkiksi, että, että täytyykö me, jos me otan esimerkiksi tämän ruokakeskustelun tähän näin, niin riittääkö se, että, että meistä suurin osa esimerkiksi vähentää lihan käyttöä, mm -hmm. vai pitäisikö meidän kaikki, kaikkien pitää olla vegaaneja nyt, tiedätkö? sä? Mm -hmm. Niin se, se ehdottomuus, niin se kääntää, se kääntää helposti ihmisiä pois. Mm -hmm. just, ja tuo ehdottomuus niin, on, joo. mikä mua vähän sille häiritsee. Niin just. Monessa asiassa, kun asiat tuodaan esillä, sitten kun se tuodaan jotenkin lähellä itteensä ne asiat, sitten ollaan tiedät että sä pitämässä ääntä. Mm -hmm. Joo. No en mä tiedä, onko siinä kuin Katari MM-kisat niin lähellä mua itteeni periaatteessa. Niin, mutta on medias, on no lähellä sua. Mutta sulla... siis silleen me vaan puhuttiin että millaisia areenoita me annetaan niin kuin käyttöön egomania ihmisille, jotka niin kuin kilpailee vallasta ja rahasta ja muusta korruption avulla. Hmm. Niin silloin me voidaan kyseenalaistaa ne areenat, missä ne leikkii niillä asioilla. Se on tavallaan, että mitä me hyväksytään tai mitä me niin kuin, tuetaan meidän toiminnalla. Ei se on mun mielestä itsekästä sanoa tai puhua. Se on vaan, että millaisia asioita me vaan hyväksytään nyt 2022. Sitten kymmenen vuoden päästä voidaan katsoa taaksepäin, että me ei enää hyväksytä. Mulla on itsellä iPhone. Että mä ymmärrän. <här> se, Mut on Mutta ei toi nyt liity suoraan niin iPhoneen. Ei, mutta vaan silleen, eikä silleen Vaan silleen myöskin siihen, että mitä me mitataan, mitä me nähdään niin kuin tavoiteltavan. Nyt, nyt me nähdään taas silleen, Urheilut on se areena, jos me annetaan leima, että okei, nämä asiat on ok ja me hyväksytään ne. Se on se areena, missä vaikka Putin teki sen, ne oli jo hyökännyt Ukrainaa. Mm -hmm. Ne antoi silti ne FIFA antoi niille leiman. Tos, puhdistakaa teidän maine, brändi, maakuva Venäjä, Putin ota kisat. Tavallaan sama asia, me nyt hyväksytään siellä isoilla areenoilla. Sen takia siihen pitää. Mä, mä, y mä ymmärrän teidän molempia näkökulmat ja tota, mun tässä tullaan niin ku, siihen, että et kuitenkin se niin ku, loppuvalta on ollut siellä, no ei, ei mennä nyt enempää tähän FIFA ja Qatar keskusteluun, <laughs> mutta mut, mut <laughs> ehkä, ehkä, me mut ehkä myös... mä ymmärrän sen niinku täysin, että et tavallaan että et miten niinku on tosi paljon erilaisia asioita, mihin, mihin voitaisiin puuttua samalla aktiivisuudella. Ja niin kuin totta kai tämä oli virhe, tai Qatar, tämä oli tosi iso virhe, mut, ja niin kuin FIFA on mun, mun mielestä kaikista suurin vastuu siinä, mutta ehkä niin kuin Mäkin haluaisin nähdä sitä, että, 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 että tavallaan keskusteltaisiin niin kuin tosi paljon sitten, tai samalla intensiteetillä kaikenlaista vääryydestä, mitä, mitä täällä maailmassa on, mutta se ei ehkä voi. Ihan... Me ja pitäisi korjata tämä, missä mm -hmm. meistä on, me on helppoa puhua tästä. Niin, jos miettii, että nyt me ollaan kaksi vuotta puhuttu tunteista, kun 2022 korona iski ja me alettiin pysähtyä ja puhua tunteista, niin ehkä kymmenen vuoden päästä on eri. Mm. Chaudat, rikuriski, Riski. Ei lähtenyt Katariin joskus jo 2018. Ja siinä oli jo e ensimmäinen. Kun... Se on ensimmäinen, tai niin kuin tosi esimerkillinen teko. Todella esimerkillinen mun mm. mielestä. Mä nostan hattua siitä. Ja varsinkin siinä asemassa. Et kun sä oot silleen, niin kuin, että et päästä se vaan enää, niin siinä, tiedät sä, että sun unelmat, niin kuin, että et päästä pelaamaan, niin se on todella, todella iso henkilökohtainen päätös. Eikä itse asiassa, niin kuin, itse vaan teki sen päätöksen, ilmoitti. Ei, ei, nostanut siitä niinku meteliä, teki vaan sen, niin kuin, että Mä mun arvo, että mä en lähde. Piste. Miten Sean? mistä sä oot innoissas miehen olemisena? Oh, musta tuntuu, että tää, niinku sun on ladattu kysymys, tätä, ei saa. Mä en, et, et, en kun, mä, mä en tiedä, onko mä edes ajatellut tätä, että että et, et, et mä olisin innoissani omasta sukupuolesta. Ja sitten mä oon syntynyt, että mä tavallaan niinku tiedostan sen jo, että mies, myös tiedostan sen ehkä sen etuoikeudet, mm. mitkä tulee siitä. Että mä oon mies. Että mä oon ehkä niin kuin, että Siis tiedostat, että oot innoissa siitä. Niin. Mä tiedostan sen. Ja jos mä oon ehkä jostain, jos mä oon jostain innoissa, niin on ehkä siitä, että, että mä pystyisin olemaan hyvä miehemalli mun pojalle. Mm. Ja myös mun tyttären. Mm. Hyvä vasta. Hmm. Ehkä just semmoinen progressiivinen, ja, ja niin että et, et, en, laita, en laita omia lapsiini niin bokseihin, nimenomaan niin sukupuolen takia, että et, et sitä kautta koittaa, koittaa, olla innostunut. Ja ehkä siinä vaiheessa huomaa, kun ne omat lapset, niin siinä vaiheessa huomaa sen niin kuin, oman kasvatuksen tavallaan että sitten niinku herkemmin saattaa kysyä lapsilta jotain eri juttuja sen takia, koska on tyttö tai poika. Mm. Ja sitten sitä pitää niinku oikeasti aktiivisesti kelata, mm. niinku, että hei, että niinku, et, et, miksi mä kysyn tytöltä, että haluatko mennä voimisteluun? Miksi mä kysyn siltä vaikka, että haluatko mennä pelaa futista? Mm. Tietysti tämmöisiä asioita, mm. mitä ei välttämättä, niin kuin, mitkä tuntuu, se, että no ei niitä kelaa sen enempää, mutta sitten miettiä ja sitten pitää vähän pysähtyä, että niin, että mä voisin kaskin sun tyttärät samaa, mitä mä kysyn pojalta, että haluatko pelaa futista. Mm. Esi- ihan vaan esimerkkinä. Mm. Tota, jos, suljet, jos, suljet, sun silmät ja tota, mietit 16 vuotiasta Johnia, niin mitä sä olisit sanonut sille? En mä olisin sanonut, että ole oma itsesi, että se on ihan ok, että sä oot oma itsesi. Koska mä en, koska mä en tiennyt silloin, kuka mä oon. Mm. Mä etsin itteni. Ehkä se kuuluu myös, tietysti kuka on 16-vuotias, kuka ne on. Mm. Mutta mä en ehkä, mä en ollut ok senkaan, ja mun mä ehkä, varmaan niin monet 16 esitin jotain, mitä mä en ole. Mm. Ja mä, to, mä toivon, että... että Ehkä, ehkä tämä on vähän wishful thinking, mutta että olisi voinut olla niin kuin, rehellisempi itselle ja olla, olla, enemmän oma, oma itsensä. Että ne on ehkä ne tärkeimmät. Ja sitten luottaa myös siihen, että se on ihan ok olla oma, itsensä. Mm. Sitten mennään silmät kiinni, <lain> meitä lasi päähän. Mennään kymmenen <lain> vuotta eteenpäin. Miten sanot? Se on kymmen vuotta vanhemmalle Seanille tulevaisuuteen. Kymmenen vuotta. Oh, mä en edes tiedä, mitä tapahtuu puolen vuoden päästä. <laughs> <Mä en. laughs> <laughs> <laughs> Mutta on, on niin hyvä pysähtyä oikeasti välillä miettimään, et mietti, että menee niin lujaa ja elää niin hetkessä, että oikeasti miettii niitä pitkän tähtämiä asioita ja mitä mä oon. Ja ehkä tärkeimpänä uh, mä, toivon, mun terveys. mä toivon, että, on terveys. Uh, mä toivon että, että, mä oon ollut tarpeeksi läsnä mun lapsille. Että, että niillä on hyvä kuva musta, mä oon ollut hyvä roolimalli niistä. Ja mä myös toivon, että mä oon pystynyt antaa itsestäni muihin asioihin yhtä paljon sen kymmenen vuoden aikana, kun mä en ollut koriksessa, mä oon pystynyt antaa koriksen ulkopuolelle asioille yhtä paljon kuin mitä mä annoin korikselle kymmenen vuotta sitä ennen. Mä haluaisin vielä kysyä viikon kysymykseen, että millaisen Suomen sä näet 2032 kymmenen vuoden päästä? Minkälaisen Suomen sä haluat nähdä? Mä haluan nähdä, nähdä semmoisen Suomen, miss yhden, yhdenvertaisuus ja tasa-arvo, että ne tulee helpommin. No mä tiedän, että ne on minkä eteen pitää aina tehdä töitä, että ne pysyy, mutta mä toivon, että silloin 10-20 vuoden päästä, niin, et, niitä tö töitä ei tarvitsisi tehdä niin kovaa <laughs> sen, sen edestä. Mm. Mahtavaa. Vitsi, kiitos. Se on tosi paljon tästä keskustelusta on ollut tosi ilo tota, käydä tämä keskustelu sun kanssa. Ja, ja ainakin itselle on tullut paljon oppeja, oppeja myös tämän keskustelun myötä. Niin kiitos tosi paljon. Kiitos. Kiitos. kiitos rehellisyydestä ja avoimuudesta. Hyö. Kiitos. Ja jos tykkäsit jaksosta, niin käy laittaa kommenttia ja ää, viisi mitä kaikkea sitä voi tehdä. Käy jakaa myös Instagramissa. Yes. Kiitos. Kaikki supportti on. Kerro naapureille. <laughs> Word of mouth. <laughs>